Morjes! Lähdetään pitkästä aikaa tutustumaan uuteen kansallispuistoon. Mä en ole nimittäin koskaan käynyt Etelä-Konneveden kansallispuistossa Savossa, mutta mä oon sinne nyt matkalla, vähän kahvitauolla tässä välillä. Ja taktiikka on semmonen, että illaksi mennään sinne Konneveden puistoon, sitten mä leiriydyn siihen johonkin lähimmälle leiripaikalle ja huomisaamuna startataan sitten 3 vuoren vaellus. Siellä on sen niminen ympyrävaellusreitti. Ja sieltä reitin varrelta pitäisi avautua sitten hienoja näkymiä sinne viereiselle Konneveden järvelle ja odotan tosi mielenkiinnolla niitä maisemia. Samalla kun Savoon mennään muutenkin, niin käydään Rautalammin kylällä katsomassa semmoista Delaware-muistomerkkiä. Se on muistomerkki Suomesta 1600-luvulla Amerikkaan lähteneille uudisraivaajille ja tosi mielenkiintoinen pieni palanen meidän suomalaisten historiaa. Tervetuloa mukaan reissuun! Nonni, perille on päästy sysipimeeseen savolaiseen metsään. Reppu on selässä ja kaikki kamat on mukana. On se nyt kieltämättä vähän häijyy lähteä ihan pilkkopimeeseen mettään, missä ei ole koskaan ennen käynyt. Sinne me nyt kuitenkin mennään. Kansallispuiston patikointireitit ovat suurista korkeuseroista ja epätasaisesta maastosta johtuen vaativia. Tuohon Vuorikalajalle mennään yöksi 900 metriä pimeyteen. Sitten vaan menoksi. Ei varsinaisesti yllätä, että ei ollut yhtään autoa tossa eikä ketään näy mailla eikä halmeilla. Tämmönen marraskuinen yönyliretkeily ei taida houkutella kauhean monia. Ei sen puoleen nytkin ole joku 8 astetta lämmintä, että ei täällä nyt ainakaan kylmä ole tulossa ihan heti. Vanhan pirtin jäänteet ihan tässä polun vieressä. Piippu vaan jäänyt pystyyn ja kivijalka on jäljellä tässä, minkä päällä mä seison. Siinä on järvi tuossa edessä. Aivan pikimustan pimeätä on kyllä. Ei sitä varmaan oikein kameran kautta pysty demonstroimaan, mutta siis jotkut kivethän hohtaa pimeässä pikkusen ja tämä kivi selvästi niin kuin hohti vähän jo tuolta kauempaakin katsottuna. Ja sehän johtuu siis jäkälästä. Siinä kasvaa jäkälää kiven pinnassa ja se jäkälän happo tekee sen heijastuksen. Se varaa valoa jotenkin kai. Jahan, nyt tultiin vissiin Vuorikalajan leiripaikalle. Näkis vaan jotakin täällä. Ai täällä onkin oikein tämmönen palatsi keittokatos. Tää oli laavuksi niin kuin merkattu kartassa, mutta on tää nyt ehkä vähän enemmän kuin joku keskiverto laavu. Tuolla on pelastusrengas ja siinä on heijastimet, niin mä näin ne tuolta kauempaa lampun valossa. Onpa mielenkiintoista, että minkälaisena tämä maisema avautuu sitten päivänvalossa huomenna, kun on tullut ihan säkkipimeässä tänne. Mä menen nyt kumminkin etsimään riippumotolle paikan ja virittelen leirin pystyyn. Näin. Joo, mä laitoin omankin palatsin tähän ihan palatsin viereen, että sillä ei ole nyt niin väliä, kun täällä ei ole ketään muuta ja mä ajattelin aamulla olla aika aikaisin liikkeellä kerrankin, että aurinko nousee 8, niin mä haluaisin olla silloin jo reppu pakattuna ja
valmiina lähtöön, että saisi sen kaiken päivänvalon sitten käyttöönsä huomenna. Semmoinen on suunnitelma. Mä syön vähän iltapalaa vaan ja yritän sitten saada unen päästä kiinni. Kello on nyt 10 illalla siis. Huomenta. Kunnon aamiainen. Pekonia ja tommosia kananmunaleipiä. On kyllä nälkä. Vähän valvotuttiin yöllä. Mä heräsin joskus 3 ja oli tosi kirkas kuutamo. En tiedä kauankohan olin hereillä. Tunnin ainakin. Tuntui pitkältä ajalta, kun aamuyöllä kun herää, niin on vähän pitkiä minuutteja siinä. Ihan hieno paikka kyllä. Jos oikein muistan ulkomuistista, niin toi on se Kalajan vuori. Yksi niistä 3 vuoresta, jonka se vaellusreitti sitten kiertää. Ja onhan se varmaan, koska tää järvi on vuori Kalaja nimeltään. Tää on tämmönen esteetön kohde, tää leiripaikka, että tässä on tosi paljon kaikkea rakennettu. On tommonen laveri tuolla. Sitten pitkoksetkin on tommoista niinku leveätä baanaa tossa. Ja keittokatossa on tommonen palatsi. Sitten on laituri ja tässä on soutuvene. Se on ilmeisesti kaikkien käytössä, koska tuossa on airotkin. Airot ja vene ihan lukitsemattomana tossa, että pääsis soutelemaankin, jos haluaisi. On kyllä aika kolea ilma. Viileä tuuli. Mutta ainakaan ei sada. Sikäli hyvä. Mulla on leiri purettuna tässä ja pääsee ihan kohta lähtemään taipaleelle sitten. Katsotaan vaan karttaa ensin vielä ja varmistetaan suunnat. Nyt ollaan täällä Vuori Kalajan leiripaikalla ja se lähtee niinku vastapäivään sitten tonne se 3 vuoren vaellus. Tässä on nyt 14 kilsaa. Mun mielestä joku laittoi netissä, että oli mitannut kepsillä 19 kilometriä, en tiedä sitten kumpi on lähempänä. Tuossa mennään näköjään tommosen Kitulammin ohi, sitten on Kituvuori. Sitten tulee ensimmäinen leiripaikka tuolla, Keskilahti.
Reitti jatkuu Loukkuvuorelle. Siinä on merkattu tommonen nähtävyyspaikka, niin sinne ilman muuta. Sitten tässä on tämmönen jännä, toi reitti menisi niinku tommoseen niemen kärkeen tonne ja takas. Niin mä luulen, että mä menen kyllä tosta niinku suoraan ton Loukkuvuoren yli jatkamaan sitten tota lenkkiä, että tuskin tulee käytyä tuolla niemen kärjessä. Mutta katsotaan, jos on oikein kevyt askel ja lepposa mieli, niin mikä jottei. Sitten taas edelleen. No sit tullaankin tänne niinku Kalajanvuoren maisemiin takas jo ja tonne on merkattu näköalapaikka tonne Kalajanvuorelle, niin sinne sitten ja todennäköisesti sitten tälle samalle paikalle ensi yöksi, että vaihtoehtoja on oikeastaan vaan sitten täällä tää Enonranta, mutta se on tuolla niin kuin noin paljon aikaisemmin sitten jo, että se olisi heti ton Loukkuvuoren jälkeen tuolla, se on vissiin aika lailla puolivälissä tota kierrosta, et en mä tiedä tuleeko ihan niin nopeasti vielä jäätyä sinne leiriin. No sit mä kattelin, että tässä puiston rajojen ulkopuolella olisi yksi vaihtoehto, tommonen alue tossa, mihin voisi leiriytyä jokamiehen oikeuksien turvin. Se on aika lähellä niin kuin tätä paikkaa. Niin en tiedä sitten onko sitten periaatteessa ihan sama jo tulla tänne, mutta se selviää tässä sitten päivän mittaan. Eiköhän lähdetä liikkeelle. All right, sitten menoksi. Onpa hyvä lähteä liikkeelle, on aika vilponen kumminkin. Mä oon kuullut, että tuolla reitillä tulee kyllä lämmin. Kello on 9:30. Ihan kaunis ajatus oli mulla siinä iltasella, että 8 olisi reppu pakattuna, mutta ei se nyt ihan kyllä sillä lailla mennyt. Mutta tämäkin on ihan hyvä aika lähteä liikkeelle. Ei tässä pitäisi olla ongelmaa, että ehtii niille näköalapaikoille sitten päivänvalon aikaan. Se on tässä pointtina tietenkin. Tämä Etelä-Konneveden puistohan perustettiin 2014, mutta musta kyllä tuntuu niin kuin se olisi ollut ihan hiljattain, kun mä muistan niin hyvin, kun oli äänestys siitä, että mistä eläimestä tai linnusta tulee kansallispuiston tunnus. Ja sääksihän siihen äänestettiin. Sitten mäkin muistaakseni äänestin siinä ja tuntuu niin kuin se olisi ollut ihan hiljattain justiin. Joskus tulee semmosia jänniä, niin kuin, että muistaa jotain tapahtumia, sit luulee, että ne on ollut tässä niin kuin hiljattain, mutta onkin vuosia mennyt aikaa, niin tulee semmoinen jännä epätodellinen olo hetkeksi, että mihin se kaikki aika on mennyt. Kyllä kuuma tulee. Sarkatakki saa siirtyä reppuun kyllä tästä eteenpäin. Mutta tää on Keskilahti. Tää on se ensimmäinen leiripaikka siinä reitin varrella. Ai puuliiteri onkin tyhjä, tuommoista hirrenpätkää lukuun ottamatta.
Se on aika harvinaista itse asiassa. Kansallispuistot yleensä huoletaankaan aika hyvin. Semmoisen kuvan itse on saanut. Joo, ei tässä kyllä ilman takkia voi mitenkään olla, että on toi niin kylmä ja pureva toi tuuli. Vaikka paita on märkänä hiestä, niin pakko vaan laittaa kiltisti takki päälle. Mä laitoin vähän kahvivettä tulemaan ja pidän tässä taukoa. Olikohan se nyt sitten jotakin 3 kilometriä tähän muistaakseni toi väli suunnilleen ainakin. Ja nyt tultiin niin kuin Konneveden rannalle sitten. Tää on iso järvi ja siinä on paljon saaria ja monet niistä saarista kuuluu kansallispuistoon ja siellä on paljon leiripaikkoja niissä saarissa muistaakseni myös. Tää onkin vissiin enemmän niin kuin melontakohde, mutta kyllä täällä tätä polkureittiäkin on ihan kiitettävästi. Mulla onkin nyt omatekoinen puukko matkassa tällä reissulla. Eräopaskoulun puukkokurssilla tehty ihan alusta saakka. Terän taoin itse, sitten se karkaistaan huolellisesti tiettyyn lämpötilaan ja sitten sitä terää muotoillaan ja sitten tehdään kahva. Tää on nyt tämmönen niinku tosi simppeli malli. Mulle aika sopiva kyllä, kämmenen levyinen terä ja hyvä kahva. Perinteisessä suomipuukossahan ei ole mitään semmosia sormiväistejä tai semmosia, vaan se on tämmönen niinku, että sitä on hyvä pyöritellä käsissä tällä lailla. No sit kun puukko on valmis, niin sitten tehdään tietysti tuppi. Täällä on semmonen puinen lesta täällä sisällä, ettei terä tuu läpi tosta. Sitten siihen nahka ommellaan päälle ja viimetteeksi sitten toi vyölenkki. Ei uskoisi, että tämmöisen pystyy niinku itse tekemään, mutta sitten kun on opettaja, joka neuvoo niinku vaihe vaiheelta, niin tämmönenkin onnistuu. Mun mielestä on aika makea kyllä, ja tää on ihan käyttökelpoinen puukko, vaikka ei toi terä nyt mikään niinku loistavaa ole, mutta kyllä sillä ihan veistelee. No niin, alkaako sieltä maisemat vähän avautumaan? Ollaan nousemassa sinne Loukkuvuorelle. Oi, mitä näkymiä. Joo, äskeiset maisemat oli tuolta Loukkuvuoren päältä. Tuota polkua tultiin ja nyt tultiin tänne alas sitten Loukkulammelle. Tuossa Loukkulammen päässä on se risteyskohta, missä täytyy päättää viimeistään, että lähteekö sinne kauimmaiselle niemenkärjelle käymään vaiko ei. Mä en tällä kertaa nyt mene sinne, koska tässä on 3 tuntia päivänvaloa, niin mä mieluummin tähtään, että pääsis tonne Kalajanvuoren päälle sitten. Sillä ajat on vielä päivänvaloa ja sieltä pitäisi avautua sitten ne kaikkein hienoimmat näkymät. Joo, mä katoinkin huolimattomasti karttaa tuolla aikaisemmin, eli me ei vielä tultu sen varsinaisen Loukkuvuoren näköalapaikan ohi lainkaan, että se on edessäpäin vielä puoli kilsaa matkaa siihen ja nyt noustaan uudelleen ylöspäin ja tää kaikki tässä on siis Loukkuvuorta kyllä, mutta siinä on useampi tommonen korkea kohta sitten.
Okei, nyt mä ymmärrän, miksi tämä on se näköalapaikka eikä ne äskeiset tuolla. On kyllä hieno. Oli kyllä hienoja maisemia. Vieläkin ihan leukalattiassa. Todella upeita näkymiä kyllä. Todella tuulista myös ja kylmää, että tuli samalla vähän totuteltua jo talveen tossa, kun selkä hiessä ja naama jäässä, niin sitähän se talviretkeily on sitten taas. Kyllä tämmöisellä viittapolullakin kompassi on hyödyllinen, kun ne on välillä vähän mielenkiintoisesti aseteltu nämä viitat ja risteyskohtia on ollut aika paljon tässä reitillä, niin hyvä tarkistaa ilmansuuntia välillä. Mukavasti toi aurinko välillä vähän näyttäytyy. Erittäin mukavaa. Onhan tämä ihan omanlaisensa aika vuodesta, tämä myöhäissyksy. Luonto hiljenee ja valmistautuu talveen. Muuttolinnut on lähtenyt aikaa sitten ja ne linnut, jotka on täällä, niin nekin on tosi hiljaa, että ei kauheasti kuule linnunlaulua mettässä. Kai ne säästää voimiaan, kun talvella ravinto on tiukassa ja pitäisi selvitä talven yli uuteen kevääseen silti. Kalatkin passivoituu ja menee sinne johonkin järven syvänteisiin ja tosi passiivisena siellä. Vieläkö jaksaa järven selkämaisemia? Kalajanvuorelle olisi 600 metriä. Sinne mennään vielä just sopivasti ennen auringonlaskua. Niin, täältä se näkymä olikin toiselle puolelle eikä sinne Konneveden järvimaisemien puolelle. Tosi hienon näköinen kyllä tämäkin. Ihan eri maisema taas, metsämaisema. Jälleen kerran voin vaan todeta, että kannatti tulla. Tuolla yhdessä infotaulussa luki, että nämä mäet täällä on jotain ikivanhan vuoriston jäänteitä, mutta siitä on niin kauan aikaa, että mannerlaatatkin on liikkunut niin, että se vuoristo on ollut jossain lähempänä päivän tasaajaa kuin näitä seutuja, mutta kumminkin, että siitä kallioperästä se on jollain tavalla todennettavissa. Sieltä löytyy jotain jäänteitä, jotka sitten kertoo meille, että se on sijainnut alkujaan jossain ihan muualla se kallio. No olihan täältäkin jonkunmoinen järvinäköala. Tää on just niin tätä, kun on ensimmäistä kertaa jossain, ei vaan niinku tiedä, että mitä siellä edessä odottaa. Aivan huikeeta kyllä. Eikä sattunut lainkaan huonoon kohtaan toi auringonlasku. No nyt on ahmittu maisemia oikein urakalla. Nyt tonne alaspäin seuraavaksi. Samalle leiripaikallehan mä nyt sitten menen, kun mistä lähdinkin. Periaatteessa olisi tietysti voinut kiertää ilman varusteitakin ton kierroksen, mutta kun mä halusin pitää kumminkin sen vaihtoehdon käytettävissä, että voi leiriytyä johonkin muuallekin, niin on ollut reppu mukana kierroksella. Huomenta. Ilta menikin siinä riipparissa lämmitellessä ja makoillessa, kun menin hetkeksi makuupussiin lämmittelemään, niin en malttanutkaan nousta enää sitten. Oli semmonen kylmä, hytisevä olo, kun
jäi niin se kylmä jäseniin sieltä tuulisilta mäiltä, missä mentiin. Ei se mitään haittaisi, mitään vaarallista tai sellainen, lähinnä ärsyttävää tai niinku häiritsevää, että on semmoinen kylmän herkkä, semmoinen hytisevä olo. Vieläkin on vähän se, mutta nythän sitä lähtee tästä sitten poispäin, ettei nyt enää mikään sillain niinku haittaa tai häiritsee. Tää on tosi tuulinen paikka kyllä tässä, että mulla oli tuletkin illalla kyllä tossa, mutta ei nekään sit sillä kauhean hyvin lämmittänyt, kun se kylmä tuuli koko ajan vie sitä lämpöä. Et pitäisi olla niin lähellä sitä tulta siinä ja se ei ole sit taas mukavaa kyllä muuten. Semmosta. Hei hei Kalajanvuori ja koko Etelä-Konneveden kansallispuisto. Oli hauska käydä. Tuolla Kalajanvuoren tossa päässä, kun on tosi jyrkkää seinämää tuolla, niin siellä pitäisi olla kuulemma joku luolakin, että semmoista voisi olla hauska joskus tulla etsimään. Nyt kun täällä Savossa ollaan, niin nythän on hyvä hetki puhua paikallishistoriasta vähäsen ja nyt mennään sinne Rautalammille katsomaan sitä muistomerkkiä ja mä tajusin tuossa itse asiassa, että tämähän on niin kuin ajankohtaisaihe nyt, koska Amerikassa on justiin presidentin vaalit menossa ja tämä aihe nimenomaan liittyy sekä Rautalammiin että Pohjois-Amerikkaan. Ja pitää mennä historiassa taaksepäin niinkin kauas kuin 1600-luvulle. Pohjois-Amerikan manner oli löydetty ja sitten tietysti Euroopassa alkoi semmoinen kihinä ja kuhina, että ketkä sinne menee ja missä järjestyksessä ja kuka saa mitäkin maata sieltä ja näin. Ja Ruotsin valtakuntahan oli siihen aikaan suurvalta Euroopassa ja me oltiin osa Ruotsia, niin Ruotsi halusi sinne ensimmäisten joukossa ja ne varusti sinne sitten semmoisen retkikunnan ja sinne tarvittiin tietysti sitten erämaaelämän spesialisteja mukaan, että vaikka puhutaan 1600-luvusta, niin eurooppalaiset oli jo niin kuin etääntynyt semmoisesta luonnon läheisyydestä aika paljon, semmoisesta metsäläiselämästä, niin ketäpä muutakaan kuin Suomen savolaisia lähti sitten valloittamaan uutta mannerta ruotsalaisten mukana sinne ja ne meni Delaware-joelle siihen itärannikolle ja sinne syntyi sitten uuden Ruotsin siirtokunta ja siellä oli semmoisia keskittymiä kuin Finland, Uppland ja Takamaa, ainakin mä en välttämättä kaikkia muista nyt ulkoa tällä lailla, mutta semmoiset niinku kyläkeskittymät siellä oli ainakin sitten ja sieltä on vanhoja karttoja, Pennsylvanian ensimmäiset eurooppalaisasutukset, niin siellä on suomalaisia talon nimiä jokivarressa vaikka kuinka paljon. Ja se on mun mielestä niin todella jotenkin mielenkiintoinen ja hauska palanen suomalaista historiaa toi juttu. Ja no suomalaiset tämmöisinä metsäläisinä siellä, niin nehän tuli hyvin juttuun intiaanien kanssa ja solmisuhteita niihin siellä ja myöhemmin syntyi käsite Findians, kun syntyi perheitä sitten näillä porukoilla. Ja intiaanit opetti suomalaisia metsästämään haisunäätää ja jotain tämmöisiä eläimiä sitten, mitä ei Suomesta löydy. Ja suomalaiset vei hirsirakentamisen Pohjois-Amerikkaan ja sillä oli iso merkitys sen mantereen asuttamisessa, että saatiin tehtyä tommosia hyviä asumuksia sitten suht nopeasti ja tommosia suojaisia kunnollisia kämppiä sinne sitten. Tässähän olisi hyvä tämmöisen pienen arvuuttelukisan paikka, eli mitä veikkaat tai arvelisit, että mitä sanoi suomalainen savolainen ensimmäiselle intiaanille, jonka kohtasi siellä? Ai. Mä jotenkin niin näen sen mielessäni toisaalta, kun nythän puhutaan siis täysin lukutaidottomista, kirjoitustaidottomista, kielitaidottomista ihmisistä, jotain Savon perämetsäläisiä, jotka ei ole koskaan käynyt missään ja sitten äkillisesti siirrytään laivalla tonne toiselle puolelle maapalloa ja siellä tuleekin vähän erinäköistä väkeä vastaan ja vähän eksoottisemman näköistä porukkaa ja minkäköhänlaisia ne kohtaamiset on ollut siellä ja ylipäätään sen muun väen kanssa siellä, että eurooppalaiset oli kauhean hienostuneita sitten jo kumminkin siihen aikaan, niin ne jotkut suomalaiset metsäläiset ei välttämättä ihan istunut hirveän hyvin siihen kuvaan kyllä.
Niille erämaan raivaajille, jotka 1500- ja 1600-luvulla siirtyivät Rautalammilta Keski-Ruotsin metsiin ja sieltä Amerikkaan, pystytti tämän muistomerkin Delaware-siirtokunnan 300-vuotisjuhlassa vuonna 1938. Rautalammin historiallinen yhdistys. Semmonen. Jos käyt Pennsylvaniassa, niin muistan nyt, että saat siellä esi-isien mailla sitten. Tämä reissu päättyy nyt tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa taas jatketaan. Morjes!